Morjesta pitkästä aikaa. Flunssa on vähän päällä, mutta ei anneta sen häiritä. Tärkeintähän on tietenkin syödä hyvin ja terveellisesti. Niin mikäs tässä flunssassa ja tähän ankean syksyiseen keliin sopisi paremmin kuin kunnon keitto. Eli borskeitto on tarkoitus tehdä eräänlaista. Näitä reseptejä löytyy varmaan yhtä monta kuin on melkeinpä kokkejakin. Tässä yksi versio. Ja tässä näkyy nyt aineksia, mitä siihen tulee. Tuolla on siis naudanlihaa nyt keittymässä, kiehumassa kevyesti suolatussa vedessä. Antaa sen kiehua siellä. Sillä väli on aikaa valmistella muut raaka-aineet, eli perunaa, valkosipulia, sipulia, paprikaa, tomaattia, porkkanaa ja tietysti punajuurta, mitä ilman porskeittoa ei ole porskeittoa. Sitten tulee vielä persiljaa ja tomaattipyreettäkin tuossa on. Näillä aineksilla lähdetään eteenpäin. Ja käsittelytapoja on, tai tavat on seuraavat. Tätä työkalua käytetään porkkanaan sekä tomaattiin. Punajuuri kuoritaan ja viipaloidaan, suikaloidaan, kuten myös paprika palotellaan ja sipuli suikaloidaan. Ne on tietysti ihan voi tehdä mitenkä haluaa, mutta no mitä minä tätä nyt selitän, kyllähän te kohta näette mitä tuleman pitää, mutta tässä siis raaka-aineet, ei muuta kuin tekemään. Liha on kiehunut noin kutakuinkin puolisen tuntia ja nyt ruvetaan laittamaan sinne muitakin ainesosia. Tässä on pilkottuna paprika ja valkosipuli astiaan, sinne pannaan vielä lisäksi tilliä. Ei anteeksi tilliä, kun tai tilliäkin tulee kyllä, mutta tämä on tietysti persiljaa. Pannaan sitä vähän tolleen hienommaksi. Noin. Ja en muista sanoinko tuossa videon alussa, että tämä voi tehdä helposti tai vaikeasti, ja minä teen totta kai vaikeasti, mutta minä oletan, että tästä tulee vähän aivistuksen enemmän makuja tähän soppaan kuin semmoisella pikaohjeella. Mustaa pippuria laitellaan kans tänne. Näin ikään. Ja sitä tilliä. Tämä on kuivattua tilliä tällä kertaa, mutta ajaa asiansa. Chilirimpsis. Noin. Ja vielä suolaa. Hipsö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 p. Noin. Ja taika. Pannaan käsiin vähän. Hierotaan ja nujutetaan nämä tämmöiseksi tahnaksi tai tahnamaiseksi. Niistä irtoaa maut hyvin ja tuoksu on muuten mitään mainioin. Tässä on se keiton taika. Uulalaa. Annetaanpa sen maustua hetki. Hetki siinä ja jatketaan eteenpäin. Aloitellaan ruskistamalla sipulit ensin paistin pannulla. Niistä tuli tämmösiä suikaleita. Ja suikaleita on myös punajuuretkin. Näitä ruvetaan kohta latoamaan tuonne lihan sekaan. Ja tosiaan porkkanan raastoin sillä ihan kaikista hienoimmalla terällä. Tää on tämmöstä oikein niinku pyrettä varsinaisesti. Sekin käytetään kohta pannulla, kunhan saadaan nämä sipulit ensin alta pois. Ja tosiaan kaalihan tähän nyt olisi kuullut tähän keittoon, mutta ehdottomastikin, mutta se nyt jäi valitettavasti kauppaan. Mulla kyllä kaalia oli kaapissa, mutta se oli mennyt vähän tummaksi ja en uskalla enää sitä käyttää, mutta eiköhän tämä soppa maistu ilman sitä kaaliakin ihan varsin hyvälle. Sipulit on tämän näköisiä nytte. Ne pannaan kattilaan.
Sitten pannaan vähän lisää öljyä. Ja lisätään porkkana pyreet tänne. Noin. Ja sinne sekaan laitetaan myös tämä tomaattipyre. No, tulepas nyt. Ja vettä. Vettä perään. Annetaan tämän paistua tässä kotvasen verran. Tämmönen hommahan se meinasi unohtua, eli olihan meillä näitä tuoreita tomaattiakin, niin nämäkin raastetaan. Raastetaan, eli näistä tulee periaatteessa niinku tomaattimurskaa. Laiskamies olisi tietenkin käynyt kaupasta ihan vaan tomaattimurskaa ostamassa, mutta tehdään nyt tämmöisellä autenttisella tyylillä tämä keitto. Ja onhan se tuore tomaatti aina tuore tomaatti. Nahkoja tosiaan ei näistä käytetä, eli ainoastaan tuo hedelmän kuin tomaatin sisäosa. Ja tämä siis tulee myös tuonne porkkanapannun sekaan. Eli tämmöstä siitä nyt tuli. Tämä vielä tänne sekaan ja pyöritetään näin. Joo. Se on aika jees. Sitten ei muuta kuin koko komeus tuonne kattilaan. Noin. Tuolevy pois päältä. Tietysti punajuuret sinne joukkoon myös. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, tämä maukas paprika, valkosipuli, tilli, persilja, suola, pippuri, härdelli. Se vielä sinne perään, niin hyvää tulee. Otetaan kaikki maut talteen täältä. Ihanikin on näköjään jo sotkenut tomaattiin. Mutta rapaa tässä roiskuu, niin sitä sanotaan. Noin. Punajuuri rupeaa värjäämään keittoon just semmoiseksi kun se pitää ollakin. Ja tämä saa porista tunnin ajan tässä nyt ainakin. Ja katsotaan sitten, että joko tuo liha olisi sen verran mureita, että sitä voitaisiin ruveta pilkoskelemaan. Mutta se saa vielä keittyä tuolla kattilassa. Mihinkäs mä äsken kuvasin? Anteeksi. Niin, se saa keittyä tuolla kattilassa nyt näiden mausteiden kanssa. Otetaan tuosta jo tässä vaiheessa vähän makutestiä, että miltä tämä soppa maistuu. Ui, on se just sitä. Suolaa se kyllä vähän vaatii. Toki sitä voidaan tarkistella sitten loppuvaiheessakin vielä. Mutta on oikein maukasta. Kaiken tämän vaivan arvosta. Nyt ei muuta kuin
liettä pienemmälle ja kansi päälle ja odotellaan. Välihuomautuksena vielä sanottakoon, että tuleehan tähän perunaakin tähän keittoon. Me pannaan noin vartti ennen kuin tuo muuten valmista, niin tuonne sekaan, että ne kerkii pehmenemään. Tämmöstä kuutioa siis. Meinas jää koko potut näyttämättä ja voi meinas unohtua tuosta sopastakin, mutta onneksi tuli mieleen. Tuntihan siinä on vierähtänyt, kun tämä on porissut tämä soppa täällä ja nyt olisi aika sitten loppusilaukselle, eli tämä liha pitäisi nyt onkia täältä pois. Koitetaan olla hirveästi roiskimatta, nimittäin tämä punajuuri, kun tunnetusti värjää kaiken mahdollisen, niin en haluaisi nyt itselleni mitään punaisia läiskiä. Perunat tosiaan laittelin tuossa jo joku tovi sitten. Niistähän tämä periaatteessa enää on sitten kiinni, että päästään syömään, mutta tässä on naudan lihaa ja näkyisi olevan äärimmäisen kypsää, kun tähän murenee ihan liisteiksi menee ja se on hyvä merkki silloin. Tää oli tosiaan ihan naudan keittolihaa. Keittolihaa se kävi tähän oikein oivallisesti. Tästähän on pakko ottaa kyllä testit. On se mureita. Ja on kypsää. Tää on niinku hullet nautaa, revittyä nautaa, nyhtö nautaa. Minkä sitä kestää, ei voisi muuten vaikka tälle liistiäkin. Tässä muodossaanhan se käytännössä soppaa erittäin hyvin. Oi sentä. Tää on aivan liian harvoin tehty ruoka. Tähän tosin pitää kyllä nähdä vähän vaivaa, kun tätä rupeaa tekemään. Tää ei oo sitä kuuluisaa pikaruokaa, niin kuin mä oon monesta ateriasta aina sanonutkin, mutta kyllä tää niinku kaiken vaivan arvosta on. Tässähän tätä nyt alkaisi sitten olemaan. Perunat on hyvin kypsynyt ja punajuuret pehmenneet ynnä muuta. Tämä on ei ehkä niin punaista kuin se voisi kuvitella olevansa, mutta tämän voisi kuvitella olevan. Mutta makuhan se nyt on tärkein, mikä lopulta sitten ratkaisee. Kyllä tämä vaan herkkua on. Tämän kaiken keskelle sitten vielä pari palaa ruisleipää, niin eiköhän rupea nälkä siirtymään. Ja onhan tämä ihan eri asia, kun tehdään joku 10 minuutin pikasoppa. Nämä maut, kun tuolla muhii ja mehii ja muuta, niin niistä tulee jotain semmoista oikein mieltä lämmittävää. Ja tämä rupeaa lämmittämään nyt minun flunssaa ja mieltä tässä kohta puoliin, kun saan tämän turpani suljettua tämän kameran osalta ja keskityttyä tuohon syömähommiin. Niin tässä taas tämmöinen ruokavideo tällä kertaa. Tehkää perässä ja aina ei kannata mennä siitä, mistä aita on matalin, koska makuja pystyy vähän hivistelemään silleen, että niihin sitten jää koukkuun ja siis, että niin kuin tulee astetta parempaa. Mutta selitykset sikseen, mä lähden nyt syömään. Palataan ensi videolla asiaan. Ei kun morjesta, moi!